On kyllä hieno. Silität sä sitä? Tietenkin. Kato miten suloinen. En todellakaan. Se on ihan kitti. Niin. Oi. Ihana. Hirveän pitkät korvat. Ihanat silmät ihan oikeesti. Ne on melkeinpä kokonaan valkoisia ne silmät. Mistä se mun kamera? Siinäpä säästää nyt mä sillä sitä myöhemmin. Se kääntää päänsä koko ajan. Älä pelkää, kato se on ihan kiltti. Mut tiesit sä, että nää asit hevosta ei nää eteen, ne nää vaan tänne. Oi. Oot se hieno. Se poseeraa, kato.